Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita. Nyt testaamme, miten tämä toimii, tämä lähetys. Pieni hetki vaan. Mistäs mä tulen? Äkös toimi? Kaikuu taas niin perkeleesti. No, nää on näitä. No juu. Kai sillä nyt suurta merkitystä on loppupeleissä. Hetkinen vielä. Tuosta, no niin. Tuolta välilehti pois ja hyvää huomenta vaan. Ja tosiaan mä aloitin tänään vähän aikaisemmin, mun täytyy lähteä liikenteeseen perjantai-kiireitä. Morjesta vaan, Katja. Ja kyllä mä, Katja, kuuntelin sua taas kerran, vaikkei sitä aina uskokkaan, kun mä vänkkään vastaan, mutta sähän tiedät, että mä oon tämmönen vanha jääräpää, niin totta kai mä pistän aina hanttiin. Mä en ole mikään helppo tapaus siinä mielessä, mutta kyllä mä kävin nyt tekemään vaihtoehtoon Premier Fantasy liikaa. Viimeinen yritys pysyä 10 joukossa. Eli kyllä mä kuuntelin, vaikka mä vänkkääkin aina vastaan, mutta sehän sä tiedät sen, ei se sullekaan tule yllätyksen. Joo, näin se menee. Joo, Katja ei välitä mun vänkkäyksistä, tietää, että mä aina vänkkään vastaan, mutta monesti mä kyllä kuuntelen Katjaa. Katjalla on ihan hyviä pointteja. Mutta eihän sitä pidä päälle päin näyttää, vai mitä arvoisat katsojat. Aina olla. Mitäs, Katja, tykkäät muuten tästä taustalla? Mä laitoin tästä meikäläisen tästä taidehuoneesta tänään tämän lähetyksen. Joo, tosiaan vähän aikaisemmin laitoin lähetyksen. Mun täytyy lähteä perjantain kiireisiin. Mulla on paljon hommaa ja tänään muun muassa olisi renkaiden vaihtoa ohjelmassa. Ja kai se uskaltaa jo vapun jälkeen tuohon renkaisen vaihtoon lähteä. Toivotaan näin. Tai siis uskaltaa siihen lähteä, mutta jos sitten tulee pahat kelit, niin sitten vaan on ajamatta. Sitten julkisilla kulkuvälineillä liikenteeseen. Katso, sulla on aikamoiset teokset, ei ihan halpoja olleet, mutta YouTube-masseillahan ne onnistu. Niin, no, nämä on ostettu YouTube-masseilla. Se on totta. Kauheita masseja tulee YouTubesta, että mihin niitä pääsee törsään. Paitsi että nyt keväällä on kyllä pientä nousua ollut tuossa YouTube-tulossa, että kieltämättä talvi oli vähän nihkeämpää. No ei nyt hirveän nihkeätä, mutta kuitenkin. Mutta nyt on vähän parempi ollut tämä kevät, niin kuin se aina, se kesällä vähän hyytyy, mutta ei niistä sen enempää, koska kyllä ne kaikki menee mitä tulee. Mullakin olisi nyt hankintoja, mulla olisi tosiaan toi puhelin pitäisi uudistaa ja sitten tietokone pitäisi uudistaa. Ja nyt mulla olisi muuten viikonloppuna tulostiminen hankintakin, että kyllä tässä on näitä menoja aika paljon. Paitsi että tänään tuli työeläketilille, että se aina innostaa käymään kaupan. Ja Jarski heitti jo maanantaina kesärenkaat. No joo, se oli varmaan ihan hyvä juttu. Ei tuossa nyt, en tiedä, Lapissa varmaan on liukasta, mutta muutenhan toi pelit on ollut ihan ok. Joo, tuossa mä mietin taustalle, mikä taulu olisi hyvä. Ja tuo Mona Lisahan tietysti on ykköstaulu. Ja sitten mä laitoin tuon huudon, että olisi toki muitakin tauluja. Mutta nämä tuli periaatteessa nyt, kun mä olen tämmöinen isänmaallinen mies niin sanotusti, niin munhan olisi pitänyt laittaa Gallelan taulu tänne taustalle. No, katsotaan seuraavalla kerralla. Joo, kyllä tuo kesärenkaiden vaihto on se ikuinen juttu. Ja jotkuhan sitten tekee sillä tavalla, että ne ajaa kitkarenkailla ympäri vuoden. Ja kyllä siinä käy silleen, ettei niitä kitkarenkaiden kuntoa tule selvitellä.
Katja on katsellut isälle pöytäkonetta, kun vanhaan ei saa se enää Win 11. Niin, se ei kapasiteetti riitä siihen. Ja kyllä se monessa muussakin huomaa tätä, kun tietotekniikka kehittyy. Katsotaan nimestään huolimatta, siellä on kaikenlaisia kone, niin kannettava tietokone.fi, niin okei. Okay. Niin se meidät käytettyä faijaa, eikö uskalla uutta katsoa. Mä katsoin, että tuossa oli Gigantis joku tarjous, 395 olisi läppäri, mutta sehän ei ole pöytäkone tietenkään, se on selkeä. Mutta kyllä noissa vanhoissa on sitten niitä, puuttuu sitä ja tätä, ja näytönohjaaja on hyvin tärkeä. Mulla on tuossa puhelimessa joku prosessori, se on niin paljon käytetty, niin se pitäisi tyhjentää koko rotisko ja lataa uudestaan, miten auttaisiko se. Mä viittin nähdä sitä vaivaa, jos ei se autakaan. Niin yrityskoneita, okei, joo. No nehän voi olla siis normikäytössä ihan hyviä. Mulla on se ongelma, kun mä teen paljon kuvankäsittelyä ja videoita, niin pitää olla erillinen ja hyvä näytönohjaaja. Ja tässä koneessahan on ollut kohtuullinen, mutta tämä on niin täynnä tavaraa kanssa, että ei se ihme, että tämä vähän pätkii. Mä teen niin paljon asioita kuitenkin, mitkä ei näy tässä mun lähetyksissä. Että mä teen aika paljon kuvankäsittelyä ja videoita ja sitten mä teen kaikennäköisiä tekstijuttuja ja niin edespäin. Nyt mä olen harjoittanut eilen tuossa ajankuluksi tekoälyllä, tein tuon tämän aloituskuvan, niin mä tein tekoälyllä tommosen, kun tuo netissä on muutama paikka, missä ne opettaa noita tekemään noita tommosia hahmoja, niitä leluhahmoja, niin mä kokeilin tuossa eilen, mutta pari tein, niin mun loppui noin krediitit tuohon, ja sitten mä tein Geminillä vielä niin eräänlaisen, hän tietää, kelle mä lähetin tämän kuvakkeen, että minkälaisen mä tein tuon tekoälyllä myöskin. Hauska silloin leikkiä, mutta limitit loppuu aika äkkiä. Huomenta vaan Kaamo ja kanava on myöskin hyvää huomenta. Katja, meillä on tässä puhelimessa Android-versiot 2 vanhempaa, saa olla selkeä loppuun puhelimen toiminta firman softien osalta. Okei. Joo, tosiaan mä tein tekoälyllä noita lelukuvakkeita ja tossakin oli semmoinen juttu, kun mä tein niin kun rautarunnarin hahmo, niin tämä tekoäly teki siitä semmoisen robotin. Mä sanoin, että laita siihen niin kuin normaali ihmisen ihoa ja se teki sen, mutta se naaman laittoi ihan oudolla. Mä laitan korjaa naama, niin mulla meni 3 krediittiä tohon. Sitten mä yritin seuraavaa kuvaa tehdä, niin se ilmoitti, että ei ole enää krediittejä, että pitäisi maksaa 20 € kuukaudessa. No enhän mä ala maksaa tuommoisia rahoja jostain tämmöisiä lelujen kanssa leikkimisestä. Niin sehän on selkeä juttu, mutta tuli testattua kuitenkin. Eli tuon netissähän noita on paljon. Siellä on mä otin sen naisen version tästä, sen takia tuo kuvakin on tollainen. Se on myös sellainen mies kun teki ja sieltä löytyy valmiiksi ne hakusanat, mitä siihen kirjoittaa ja nyt niitä voi muutella. Mutta tämä oli suomeksi tehty, ei kun tämä ei ollut suomeksi, toinen minkä mä tein. Katja sanoi, että joo, se leluhomma on hauska, mäkin laitoin Faseen ja IT-kuntia ja IT-muihin. Joo, siihen voi itse tehdä hahmoja ja sitten tämä kuva, minkä mä laitoin tähän alkukuvaksi, niin se nyt oli lähimpänä meikäläisen naamaa. Ainut, että toi tekoäly teki kaljun minusta. Tästä mä en tykännyt kyllä. Vaikka ei kaljussa sinänsä mitään hyvää, tai siis mitään huonoa, vaikka on kaljupää, mutta se kun mulla ei ole kalju, niin se ei ole silloin mun näköinen kuin tukkale. Mutta on siinä nyt jotain samaa tuossa kuvassa kuitenkin. Kumpaas kanavaa kiehtoo enemmän näistä taustakuvista, kumpi on sun mieleen näistä maalauksista? Molemmissa on oma pointtinsa. Hyvin kuvastaa myöskin vuosisatojen eroa tässä tauluissa. Uskoisin kuitenkin, että siinä on useampi vuosi. Mä en muista milloin tuo Mona Lisa on tehty, mutta eikö se jonnekin 1700-luvulla mene? Ja huuto on nyt vähän tuoreempi kuin siinä nykyaikainen laivakin, tai kaiteesta päätellen. Mutta onko toi muuten, hei, nyt muuten tiukka paikka.
Onko toi huuto, onko se laivalla tehty vai onko se kävelysillalla? Jumalautsi, paha tilanne. Kanava on sen verran häiritynyt huuto omaan mieleen. Niin. Mutta onko toi huuto muuten, onko se laivan kannella vai onko se kävelysillalla? Mä oon aina ajatellut, että se on laivan kannella. Kanavalle on sillalla. Joo, mä en tiedä, mä oon aina ajatellut, että se on laivan kannella. En tiedä, onko mä ajatellut väärin. Aamuiset huudos pitäisi olla runnarin pää. No eikö siinä ole? Mä just sanoin, että tekoäly tehnyt kalju. Ja nyt mä voisin olla tossakin kuvassa, mutta mulla on kyllä isommat tissit kuin tuolla Mona Lisalla. Siinä mielessä joo, sen varmaan tekoäly pystyisi tekemään tuohon huutoon oman naaman. Eli kyllä ne on kehittynyt, siis ihan se vauhti on kyllä semmoinen, että päätä huimaa noissa näissä tekoälyssä, niin kyllä siinä saa kyllä tehty muutamia hakusanoilla niin paljon kaiken näköistä, että sitten kun siihen pystyy liittämään oman kuvan tai minkä tahansa kuvan. Ja onhan tuo paljon tehty noita videoita, kun missä on näitä trumpit ja nämä, ties missä esiintymismuodossa on, niin on se aikamoista. Ja nekin kehittyy, kun muistaa tässä vuoden takaisia räpellyksiä silläkin alalla. Ja niin edespäin. Ja onhan se joku tekee näitä Kekkonen videoitakin. Mutta ja nekin kehittyy koko ajan. Eli, siis kehitys on kyllä niin nopea, ettei perässä enää pysy. Kohta ei tarvitse runnarikaan enää tämmöistä istua tässä. Mä voin laittaa vaan tekoäly tekee ohjelmaa. Ja sillä on varmaan kiinnostavammat jutut, mitä mulla on. Yksi hyppäys ylöspäin sitten taas. No joo. Joo, tänään on tosiaan paljon ohjelmaa edessä ja tässä on niin kuin mä heräsin 5.30. Eli se oli niin kuin, mä mietin vaan, että paljonkohan kello on, 5.30 oli. Tekoäly joskus pistää vastaan tekijäoikeuksien kantin, kaveri ei pysty, että mulla laittaa kuva ja kysyä persoonalta, se kävi heti kysyä, että onko tämä oma kuvasi. Vaikka Katja antoi hyvä, se ei riittänyt. Joo, niinhän se on. Ja olen huomannut, että tuossa kun Gemini tekee, niin se tilttaa välissä, että se ei vaan tee kuvaa. Tässä sinulle kuva, mutta sitä kuvaa ei näy missään, eli se jostain syystä se näin tekee. Mutta tämän kuvan se nyt jostain syystä taustakuvan antoi tehdä. Ja mä epäilen, että toi ei ole muuten aito Mona Lisa toi, mutta en ole 100 varma. Eikä mä tiedä, onko tuo huutokaan ihan täysin aito. Pitäisi olla Petri Hourulan tekemät kehykset, niin olisi vähän paremman näköisiä. No, huudos nyt on kohtuullinen, mutta toi Mona Lisa vähän synkän. Mutta kyllä se Katja tulee niin käymään, että se tekoäly vie näiden konttorityöntekijöiden hommat. Mikäs se meidän äiti tekee teidän äitien ruuat, niin tekoäly kohta tekee Katja hommatkin, että näin siinä tulee käymään, mä oon lähes varma siitä. Olisiko vähän fiksattua No en mä ehkä ala korjaa nyt se sitten katkaisee tämänkin lähetyksen, mä luulen. Antaa sen olla näin. Hetkinen tosta. Ei. No, mennään tällä. Joo, vappu meni siinä ja vappu meni kuivin suin niin sanotusti ja ihan hyvä näin. Ei ole mitään, se olisi kauheita aloittaa Rapulassa vapun jälkeen. Vai mitä Taimesi? Taimesihan lähti mun lähetyksessä viimeksi kauppaan ja me tiedämme varmaan mihin kauppaan hän on mennyt. Niin siellä voi tukajuuri olla Taimesille vähän kipeä, mutta kyllä se siitä. Mutta
se on vähän ongelmallista, jos maistuu paljon, että jos oli vappu ja nyt alkaa sitten viikonloppu heti perään, niin No, nuoret kestää. Ei kai se sen ihmeellistä. Mutta kyllä nämä ilmat vähän niin kuin vastusti tuota vapun viettoa, eli aika koleeta on. Onhan sitä ennenkin ollut, ja tämä nyt eka kerta. Vappuna on satanut luntakin monesti ja niin edespäin. Mutta kyllä mä mietin sitä, kun Särkänniemikin aukesi tuossa vappuna, niin kyllä on mahtanut kylmä olla siellä. No nuoret kestää, niinhän se meni. No ei saatana. Katsotaan, kyllä mä uskon, että kunnon tekoille pystyy aika paljon avustamaan, mutta tämä nykyinen duuni virittelemään niin. Mutta Katja, siitä eteenpäin, siis noihän kehittyy noita tekoälyt. Mietipä Katja semmoista asiaa, kun joku päivä tekoäly tajuaa, että se ajattelee, niin mitä sitten tapahtuu? Sitten me ollaan Terminaattorissa. Eli niin kauan on hyvin, kun ei tekoäly tajua ajattelevansa, mutta sitten kun tekoäly tajuaa, että se ajattelee, niin se on sitten meno kylmempää. Huomenta vaan, Miia. Pystykö Miia olemaan kuivin suin eilen ja koko vapun päivän? Joo, se on paha ongelma, kun tekoäly ymmärtää ajattelevansa, niin sitten me ollaan kusessa. Niin kauan kun tekoäly on vaan niin sanotusti vihannes, eli tuommoinen niin kuin luonnossa on näitä kasveja, jotka vain elävät ja ovat, mutta sitten kun se tajuaa ajattelevansa, niin sitten tulee kyyti. Katja, se on siihen tekoäly hyvä, kun se ei ole inhimillinen. Niin, mutta sitten Katja, kun tekoäly ymmärtää ajattelevansa, niin sitten se on inhimillinen. Ja Mia sanoi, että joo, masensin kyllä tylsää. Älä nyt mihin ajattele noin, että tylsää on, jos ei ole alkoholia. Kyllä elämässä on paljon iloisia asioita ilman alkoholiakin. Eli ulos vaan kävelemään ja nauttimaan kevästä. Toki nyt on vähän kylmää, mutta villahousut jalkaa. Ei sen ihmeellisempää. Mutta tekoäly. Nythän oli jossain semmoinen uutinen, että tekoäly on liian ystävällinen. Eli sitäkin muutetaan nyt. Huomenta Samu. Samu numero 2 vai 1. Täällä on 2 Samua. Niin jos miettii, että tekoäly on liian ystävällinen ollut, niin sitä aidotaan suitsia sitä. Katsotaan Geminin ihan huvikseen tästä, mitä se sanoo. Mitä se sanoisi tässä tilanteessa. Katsotaan, mitä Gemini sanoo. Joudunko mä ongelmiin nyt tämän takia. Katsotaan, haista paska, olet huono. Katsotaan mitä se sanoo toi Gemini. Olen pahoillani, että tunnet niin. Onko jotain erityistä, missä voisin parantaa toimintaa? Olen täällä auttamassa sinua, Marha. Laitetaan, se oli huumori. Se oli huumori ja testasin käyttäytymistäsi. Okei, hyvä tietää, että kyseessä oli huumori. Miten voin avuksi teitä? Selvä. Jos tulee myöhemmin tarvitsee apua, sinun kysyt, olen täällä valmiina auttamaan. Hyvää päivän jatkoa. Ei vetänyt hernettä enää toi tekoäly.
Samulla meni eilen nukkuessa, kun keskimyynnissä meni olutta hörttyessä. Huomenta vaan Pena Kurrille. Joo, siinä oli tekoäly, testattiin tuossa. Ei se suuttunut, vaikka mä sanoin, että haista paska, oot huono. Se vaan kysyi, että miten voisin kehittää itseään. Toi onkin aika hauska, ihminen voisi oppia tuosta. Eli joku sanoi sulle, että vitun mulkku haista paska, niin olen pahoillani, jos koet noin. Miten voisin kehittää itseään? Jumalauta, tekoäly antoi meille sosiaalisia käytösmalleja. Kanava sanoi, että onneksi ei mennyt Geminillä tunteeseen, sitä kautta olisi aktivoitunut, että tekoäly oppii ajattelemaan. Mutta näin voi käydä, Kanava tuossa. Voi olla, että se jäi kuitenkin kaivelemaan tekoälylle toi asia, että sen takia mä sanoin, että se oli huumori. Ei uskalla leikkiä tekoälyn kanssa liikaa. Nyt se kuuntelee tätä lähetystä no, saa nähdä, menikö tekoälyllä tunteeseen. Seuraava kerran, kun joutuu sairaalaan, kun on putket tukossa, niin tekoäly pistää virrat pois tiukassa paikassa. Ai niin, sähän vittuilit minulle kerran, niin minä papanen virrat poikki. Voihan se käydä näinkin. Saa olla varovainen kyllä. Ei kannata leikkiä tekoälyn tunteiden kanssa. Samuel sanoi, että pitää kohta lähteä kauppaan tuhlaamaan. Onko me kertynyt liikaa rahaa, kun joudut tuhlailemaan? Se on paha. Se on paha. Mekin kaikki haaveilemme, että meillä olisi paljon rahaa, ja mä en tiedä sitten, että olisiko se onnea tai muuta. Että se on omalla tavalla hyvä, kun aina vähän rahat loppu, niin omalla tavalla se auttaa. Ei tule syötyä liikaa, ei juotua liikaa eikä rällättyä muutenkaan liikaa. Että omalla tavalla se on hyvä, kun on vähän perseäkin. Sen verran, että niin kun saa suurin piirtein ruokaa ja asumiskulut, niin se on ihan hyvä. Pikkasen päälle, mutta liikaa on liikaa. Samullakin tili täynnä. 5 € tilillä ei paljon ostella. Niin ei se, joo. Mietipä Mia, kun aamusta lähdet kiertää lenkin ja kerät tyhjät pullot pois ja tölkit, niin siitä äkkiä saat mukavasti talouteen. Mä itse kerään aina tölkit, jos löydän, ja välillä on rämpinyt pitkänkin matka jonkun tölkin perässä, ja sitten se on huomannut, että se on venäläinen tölkki tai ulkomaat tuotu. No joo, mutta kuitenkin paljon niitä on kerätty kyllä. Että tuossa kun käveli kaupungilla, niin siellä oli niin keski-iän ylittäneet naisetkin oli keräilemässä tölkkiä. Musta tuntuu, että suomalaisia naisia on nyt enemmän ollut tölkkimetsällä kuin ulkomaalaisia tai miehiä jostain syystä. En tiedä mistä johtuu. Että onko se nyt nämä valtion toimet tänne näihin tukiin jotenkin tuntuu, että lisääntynyt noin tölkin kerään. Samulla ei vanha imuri halua oikein toimia, on pakko mennä ostamaan uusi. Päätäisiin Vapujen tästä tarinäyttelevän roskaa myös varmaan tökkejä ja pulloja. Miesät ei ole tökkejä, kun ei ottanut alkoholiakaan. Mutta eihän mä tarkoita, että sä keräät omia tökkejä. Eihän se ole mikään bisnes, vaan siis lähdet ulos asunnosta ja keräät naapureiden ja lähistöltä tökkejä. Kyllähän se Mia kyllä omalla tavalla aina miettii, että sä oot niin sulkeutunut siihen koppiin, että sä mietit, kun sä kerät törkkejä, niin sä kerät omista purkista niitä. Mutta mä tarkoitin lähinnä niin tuolla tulkoa, kun sinne menee. Eli kyllä sieltä, siis sanotaanko näin, että jos mä lähden tekemään lenkin, niin ei semmoista lenkkiä voi tehdä, ettei löydy vähintään yksi törkki. Eli periaatteessa mä pidän sitä, että jos mä kävelen ulkona, niin periaatteessa saa palkan siitä, kun kävelee. Se on sama kuin menee kuntosalille, niin ei voi välttyä tölkin löytymiseltä. Että kyllä niitä niin paljon tuolla luonnossa on. Mutta kohtahan meillä heinää tulee, niin ne peittyy ja sitten syksyllä on seuraavat tölkkikarkelot niin sanotusti. Vappu olisi varmaan ollut hyvä aikaa kerätä tölkkejä kyllä. Että niistä saa kyllä yllättävän paljon. Että kyllä siinä helposti, kun viittii vähän nähdä vaivaa, niin viikon ruuat saa keräiltyä. Eli
Minä sanoin, että Mia raitustunut. Niin. Kohtaan se käy penää, että Mia on ainut täällä, kun raitis paikkalainen. Näin se menee. Maailma muuttuu, Eskoseni. Joo. Eikä siinä nyt mitään pahaa sinänsä ole, että kyllähän toi on rankkaa toi alkoholin käyttö. Se on yksi rankimpia muotoja, mitä ihminen voi itselle hommata. No kuntoilut ja muut on ihan lasten leikkiä verrattuna ryyppäämiseen. Ja periaatteessa paras juoppo on vanha urheilija, koska sen peruskunto riittää siihen juomiseen. Eihän tämmöisen tavitsen kannattaisi rupea juopoksi, kun ei kunto kestä. Mutta tämmöiset urheilijat, niin niillä kuntopohja riittää. Samoin, että ei tälläkään panteisi törkeä, te mistä viittokunnasta törkkiä kertynyt. Piiparisella on päivän toimenpide sairaalassa. Joo, Piiparinen on kyllä pitkä ura tuo sairaalan poliklinikalla. Eikö Piiparinen siihen mitään muutosta ole tulossa? Luulisi, että ne keksisi siihen jonkun muunkin ratkaisun. Toi on pirun kallista käydä siellä aina tyhjentämässä aikaa. Mia sanoi, että eikä jaksa sitä sekoilua enää kännissä. Ehkä on vanhentunut. Olisiko se Mia kasvanut aikuiseksi? Voiko olla näin? Sehän olisi kova. Venäjäkunnalliset ryypistely on kallista ja fyysistä psyykkistä terveydessä usein ottaa. Se on totta, tuo psyykekin on kovilla kyllä. Kanavasat pohjimmiltaan kyseessä kuitenkin liuotin. No ei ehkä näin kanava, jos on käymällä tehty, niin ei se silloin ole liuotin kyllä. Liuotinhan tehdään siis polttamalla tai muuten muilla konsteilla, mutta käymällä tehtyhän ei ole liuotinta kyllä. Koska käyminen rajoittaa sitä alkoholin määrää, niin se ei ole silloin. Silloin ei voi puhua liuottimesta. Käymällä tehty, niin kuin kalja esimerkiksi on tehty. Ja mutta jos käyttää viinaa, niin silloinhan on kyse liuottimista käytännössä jo kyllä. Joo, mutta se Mia, kun sanoit, että sillä on tylsää ollut tuossa, niin toi on vähän huono juttu, koska kyllä mä sanoisin, että kyllä selvänäkään ei ole tylsää, kun kyllä keksii vaan mitä tekee. Sehän se kun, jos on tottunut siihen, että aina viikonloppu, niin tölkki naksahtaa, niin siitä on vaikea niin keksiä muuta suuntaa, mutta sitten kun keksii sen muun suunnan, niin sitten se onkin helppoa sen jälkeen. Ennenhän meillä oli aina semmoinen työviikon jälkeen, niin perjantai-pullo 5 saunaa ja 6 putkaan. Se on sellainen työ, mihin lauantai, niin kuin silloin oli lauantai, oli se vapaa päivä, joo. Tai siis lauantaina oltiin silloin vielä töissä, 5 saunaa ja 6 putkaan. Niin lauantaina työviikon jälkeen niin sitten otettiin ja 5 päivä aina sanon. Samoin saadaan käymällä jopa 18%, niin kyllä melkein liuottamisesta menee. Niin, mutta Samu, siinä on se melkein. Muistahan se. Se on se melkein siinä. Mie sä teillä intoa lähteä uloskaan. Katos toinen Samu paikalla. Kyllä alkoholi voi toimia liuottaa. Esimerkiksi litannoilla on yleisesti käytetty liuottamaan, koska voi tuottaa moniorgaisia ja ei-orgaisia aineita. Niin, alkoholi voi käyttää, mutta käymällä tehtyä, niin siitä ei voi kyllä sanoa liuottimeksi. Että siinä on niin vähän kuitenkin sitä alkoholia. Mä en tiedä mikä on se viinan prosenttimäärä, mutta kyllä se päälle 20 on ennen kuin voi puhua viinasta. Eli sitä, mutta toki sitä humaltuu, voihan sitä humaltua mistä vaan. Eihän sitä sokeria kun vetää lusikalla kunnolla, niin kyllä siinä pönttö viheltää alkaa jossain kohti. Se on selvä. Mia sanoi, runnari, tottunut vanhaan tapaan, alkoholi tylsää ollut, mutta kyllä se tästä. No sulla on tänään saunapäivä ja te pistät päivä leipoin, teet jotain kivaa leivonnaista. Siinä menee kivasti aika kyllä, kun leipoo ja tekee safkaa. Niin
Ja sitten siinä voi nauttia tuotoksistaan, kun on saanut aikaiseksi. Ja Mia laittaa nyt kahvia. Joo. Kahvi on kyllä terveysjuoma myöskin. Mutta kyllähän se Mia on selkeä, että kuitenkin se voi ikää melkein 40. No nyt mä rupean jeesustelemaan, pidän turpanikin, en mä jatka tätä aihetta. Aina tartun tähän ja rupean juttelemaan tästä, mutta toisaalta niin siinä on siitä kyse, että mä haluan kannustaa, että kyllä tässä muitakin suuntia elämässä on kuin sen alkoholin litkiminen. Että muitakin suuntia on, mutta en mä nyt lähde jeesustelemaan. Taas mun täytyy piilottaa kanava, jos mä liikaa, tai ei kanava, vaan tämä lähetys, jos mä liikaa tästä jeesustelen, niin en mä nyt lähde siihen. Kyllä se siitä, Mia. Vanhana kysyi, että tekikö Mia ne airfryer-munkit. Niin. Samoin sanoi, että eihän se alkoholi ihmisen hyväksi ole, siitä ei varmaan voi eri mieltä olla. Ja periaatteessa Samu voisi ajatella näinkin, mutta toisaalta alkoholissa on hyviä puolia myöskin, että oikein käytettynä. Eli se on vanha sanonta, että alkoholi on viisasten juoma, mutta menee kyllä tyhmäänkin päähän, että se pitää kyllä paikkaansa. Ja se on se hieno säätö. Silloin kun osaa ottaa vähän ja sopivasti, niin se on erittäin piristävä ja voi jopa olla terveydellisesti hyvä. Eli jotkut mummothan ottaa sen iltakonjakin ja se on varmaan se hyvä, mutta se pitäisi pysyä siinä yhdessä iltakonjakissa. Tuossa pari päivää sitten, oliko se nyt vappuaattona, niin mä otin kaksi annosta rommia. Siis tarkoitan, että otin lasiin kaadoin ihan vähän ton verran ja kokista ja join, niin se oli ihan ok. Eli siinä mielessä. Mia on masennellut. Oi. Se on näitä tämmöisiä. Joku päivä sitten, niin. Samu sanoi, että humalapäissä ne typerät jutut yleensä tekee alkoholimonetoa hölmöilyn kanssa. Se on totta joo, Samu, että kyllä niin typeremmät jutut on kännissä tehty, se on kyllä näin. Kyllä sen näin. Mia sanoi, että äsken tuli Eurojackpotin mainos, voittaisipa joskus. No Eurojackpotin siinä on vaikein voittaa, eli se on semmoinen peli, missä on vaikeinta saada se päävoitto. Eli se on oikein Veikkauksen huijaustuote tuo Eurojackpotti. Mä joskus katoin niitä, niin vaikeinta oli voittaa Eurojackpotissa päävoitto, toiseksi vaikein oli Viking Lotto, kolmanneksi vaikein oli Lotto ja helpointa oli voittaa päävoitto Jokerissa. Et mieti, pelat Mia Jokeria, siinä on helpoin voittaa päävoitto näistä peleistä. Muistaakseni Eurojackpot oli vaikein, Viking Lotto oli toiseksi vaikein, Lotto kolmanneksi vaikein, Jokeri vasta neljänneksi vaikein. Eli Jokeriin satsaat, etkä noihin voi. Piiparissa aurinko paistaa, niin päivä pilalla. Eikä sinne piipari sadepilvi saada tänä päivänä. Jäätävän kylmä ulkona, ihan vappuilma vie. Joo. Joo, ei voita. Joo. Et periaatteessa kun miettii, Eurojackpotti maksaa 2 euroa rivi, niin ostat 2 euron jokeririvi, niin sulla on paremmat mahdollisuudet voittaa. Huomattavasti paremmat vielä. Monikaan ei tiedä, että jokeri on näistä, vaikka se tuntuu jokeri kaikista paskimmilta peleiltä, niin siinä on paras mahdollisuus kuitenkin voittaa tuossa jokerissa. Ja Lotto oli kakkosena, Viking Lotto kolmantena, Eurojackpot on noista vaikein. Sen takiahan siinä on niin iso potti. Ei se ole sattumaa, se antaa sen kuvan, että mä en muista miten tuo Keno sijoittui tuossa, mutta Kenokin on pirun vaikea peli saada isompi potti. Et Kenossahan on semmoinen juttu, se on psykologinen peli. Eli kun sä pelaat Kenoa, niin aika usein sä saat jotain takaisin. Eli sä sijoitat 10 Kenoon, sä saat 6 euroa takaisin, sä koet voittaa ne edes, vaikka todellisuudessa hävisit sen 4 euroa. Eli Keno on niin kuin psykologisesti tosi vittumainen peli. Eli jos sä laitat useamman Kenorivin, saat jotain, mutta aina jää miinuksen puolelle.
Mia sanoi, että kiitos neuvosta. Mutta siinä on se Mia vaan, että se neuvo ei siihen kannata rahoja työntää. Eli mä sanoisin näin, että jos sä kävelet vaikka järven ympäri ja kerät tölkit matkalla, niin sä todennäköisesti voitat on paljon isompi kuin pelata näitä veikkauksen huijauspelejä. Katsotaan, että kenossa saa osan takaisin. Noissahan on tarkoitus siis noissa veikkauksen peleissä, että ihmiset häviää rahansa. Se on se juttu siellä. Ja samoin näin nettikasinot, niin siellä on tarkoitus, että ihmiset häviää rahansa. Ei siellä ole tarkoitus, että kukaan voittaakaan mitään. Tietysti joku aina jotain voittaa, mutta suurin osa on pelkästään miinusmerkkistä. Eli se on näin. Mutta sen takia noi peliyhtiöt ja veikkaukset ja muut sen takia ne voittaa, kun ihmiset uskoo, että onni voi kohdata. Niin että onneksi on kahvia ja maitoa. No se on hyvä jo. Se on sama juttu täällä. Tässä juotiin jo 3. kuppi kahvi, kun mä heräsin niin aikaisin. Mutta ei ehkä tässä nyt heti juoda seuraavaksi. Mutta kyllä omalla tavallaan kevämerkkiä on ilmassa. Samu sanoi, että kauppa aukeaa kohta, pitää mennä ostamaan Lidlistä naudan sisäfilepötkö, kun on tarjous 29,90 kiloa, eli noin 1,8 kilon pötkyllä. Onko brasilialaista naudanlihaa? Tuntuu kyllä aika edulliselta, mutta joo. Siitä saa kyllä hyvät pihvit tehtyä. Mutta ei lähdetä ottaa kantaa, että pitääkö se kypsä vai puolikypsä, mutta mä itse syön aina kypsänä, mutta siitä saisi kyllä paistettua aika hyvin pihvejä. Mia tekee vaan tänään kanakastiketta ja riisiä. Rotukarjan nauttaa, en tiedä valmistusmaata ennen kuin paketin näin. Mä epäilen kyllä, että se on brasilialaista. Katsotaan löytyisikö tuosta Lidl naudan liha. Lidl veti naudanlihan myynnistä, lukee ensimmäinen. Oi vitsi. Joo. En tiedä mitä latria, mutta se on eri. Uruguaysta. Vapaana laiduntaneen Angus Hereford Murea. Eli Uruguay on tossa. Mutta en tiedä onko sitten. Mikä siellä nyt on sitten? Nämähän vaihtelee. Ja ei se tarkoita, vaikka olisi Atriankin, että ne olisi Suomesta, mutta joo, eipä tätä äkkipäät selvitä, mutta joo, saa nähdä sitten, kun sä haet, mitä se mahtaa olla. Mutta emme nyt tiedä sitten, onko se huonompaa kuin brasilialaista. Kaipa se yhtä kidutettu suomalainen. Kyllä mä uskon, että saman kaavan mukaan mennään talous edellä näissä, että eihän ole eläinten hyvinvointi ole se pääasia. Katja sanoi S-kauppalla rotukarjan sisällä on Suomesta kilohinta 49,90. Niin 20 enemmän, joo kyllä. Eli kyllä se halpuus kertoo, että se on tuolta Etelä-Amerikasta todennäköisesti, että siellähän sitä rotukarjaa on niin sanotusti. Se on mielenkiintoista, kun jos tulee tuolta Etelä-Amerikasta, se on rotukarjaa ja tulee Suomesta, se on rotukarjaa. Mitä tarkoittaa rotukarja? Kukaan osaisi avata, että onko se vain myyntitaktiikka, kun puhutaan karjasta. Jos miettii, että
rotukarja. Mitä se nyt tarkoittaa? Kaikkihan ne on sama nautarotua, mutta rotukarja. Oi vitsi. Se on sama kuin tämä nyhtöjuttu, kun tuli nyhtöpossuja ja nyhtökauraa ja nyhtöruista ja niin edespäin. Ainut mitä siinä oli nyhtö, että kauppiaat nyhti rahaa asiakkailta. Eli kauppaan tuli nyhtöasiakas hakemaan nyhtökauraa. Näin se meni. Hinta houkuttelee, 50 on kova hinta. Piiparissa ostakaa vaan nötköttiä. Hyvä, että muistutit Piipari. Mun täytyy tänään ostaa nötköttiä varastoon. Eihän sitä tiedä, koska toi Venäjä tänne hyökkää, niin ainakin nötköttiä on. Samu sanoi, juu, hassu määritelmä. Toki eri rotumenetelmiä on suklaa, hiehoa ja muuta, mutta aika jännä tuo rotukarja, joo. Samu sanoi, että liharotuista karjaa, rotukarjaa kasvataan eettisissä olotuksissa, joissa huomioidaan eläimen vapaus liikkumisen sekä mahdollisuus toteuttaa lajityypillistä käyttäytymistä laumassa. Eli tarkoittaa sitä, että kököttää paikalle ja syödä heinää. Rotukarjaa lihaa koostuu ainutlaatuisesti ja luontaisesti mureja. Niin toi on siis sanahelinää vaan, että jos me mennään Uruguayhin katsoa rotukarjaa ja Suomessa, niin kyllä mä uskon, että siinä on eroa. Se voi muuten olla, että Uruguayssa ne saa vielä liikuntaa vähän enemmän. Mutta jos olisi lajityypillistä käyttäytymistä, niin mitä sekin tarkoittaa? Eli noin nautaeläimethän on ihminen kesyttänyt orjikseen niin sanotusti niin kuin kaikki kotieläimet. Et periaatteessa, jos se lajityypillistä käyttäytymistä olisi, niin hän juoksisi vapaana ilman ihmisen aitauksia ja holhoamisia. Ja mä uskon, että Samu noissakin uruguaylaisissa, brasilialaisissa ja varmaan suomalaisissakin lihoissa niin antibiootteja työnnetään niihin koska se vaan on eläinten kannalta niin sairauksia ja muuta niin kun estää ja niihin työnnetään. Mä oon siitä lähes 100 varma kyllä. Tuossa oli joku ohjelma muuten, missä puhuttiin näistä luomutuotteista. Eli kun luonnossa kun kasvatetaan tuotteissa, niin ne on paljon alttiimpia kaikille kasvisairauksille ja kaikille muille kuin normaali kasvattamalla, eli käyttämään torjunta-aineita ja muuta. Eli periaatteessa ei välttämättä ole ihmiselle hyväksi nämä luonnossa luomutuotteet, että niissä saattaa olla kaikennäköisiä kasvistauteja sekä kaikkea muuta. Eli se on sanana hieno, että on luomu, mutta todellisuus siinäkin on vähän eri. Katja sanoi, Intiassa ne juoksee vapaana, niin, mutta niitä ei syödä siellä. Samu menee kauppaan katselemaan, onko lihaa vielä jäljellä. Samu, kerro, minkä maalaista oli, joo. Mä en tiedä, mulla ei tietysti lähetys ei jatku tänään kovin pitkään, kun mun täytyy lähteä tässä hoitaa hommia nyt, kun on perjantai. Mulla on niin paljon tehtävää tänään, eli mä nyt odotan tässä, että kaupat aukeaa ja mullehan ne aukeaa jo 8, eli voitte olettaa, että en ole menossa hakemaan kaljaa enkä alkoholia, vaan jotain muuta. Eli mulle ne kaupat aukeaa tänään vähän aikaisemmin. Täytyy tietysti odottaa, että pahin kiima tuolta häipyy tuolta kaupoista. Samu sanoi, että toinen lähtee ostaa lihaa ja minä lähden ostaa imuria. Niin, mullakin on tässä ostoksia, mutta mä en viitti niitä kertoa, koska periaatteessa ne liittyy ihan johonkin muuhun asiaan. Mutta joo, mullakin on noita ostoksia tässä ja ei liity kyllä lihaan eikä liity alkoholiin. Toisaalta voisihan sitä pari kaljaa kyllä hakea. Vai voisiko sitä? Katsotaan, että pidä se 9 saakka, niin saadaan tietää. Katsotaan nyt, jos me jaksan tässä istua. Mulla on tuossa omalla tavallaan niin into lähtee hakemaan näitä juttuja. Niin sama juttu kuin tuossa Samulla oli, että se lähti hakemaan lihaa, ettei kukaan muu vie. Niin mulla on sellaisia tavaroita, mitä mä katsoon, ettei kukaan niitä vie. Että vähän sama juttu. Niinhän se on hampaat pesty ja kahvia. Joo, tässä mäkin lähden hampaanpesun lähetyksen jälkeen. Mä juon tässä ne aamukahvit ja muut ja sitten vasta hampaanpesu.
Joskus kyllä tulee tehtyä ne lähetystä hampaanpesusta. Yleensä mä teen, kun mä syön tässä aamupalat ja muut, niin sen jälkeen mä pesen hampaat. Molemmat hampaat pesen sen jälkeen. Molemmat syömähampaat pesen sen jälkeen, kun mä tässä aamupalat vetän. Joo. Mutta joo, ihan hyvin tässä on pärjätty näillä hampailla melkein 70. Vielä saa lihaa syötyä ja leivästäkin saa palan otettua. Monilla mun ikäisillä sama ikäryhmä on tekohampaat, joten ei mulla ole tekahampaat, vaikka nämä on vähän yksisesti kaksi ollut aina, mutta ei ole tekareja kuitenkaan. Kaitis, oletteko muuten huomannut, että Tokmanni taisi Bar-tuotteet takaisin, mikä oli nostetuote, niin sokeri, ei helvetti. Oli muuten joo, jossain oli, että Spar-mainos oli Tokmannilla. Taisi muuten olla joo. Mies, että kai se viikonloppuna meni tässäkin vaan ohi. No eikö se ole hyvä, että menee ohi? Sulla et se mihin menetä mitään siinä, että sä teet viikonloppuna jotain muuta kuin se. Periaatteessa elämä meni ohi, kun sä litkit sitä kaljaa, niin ethän sä muistakaan paljon mitään siitä. Mikähän tuossa oli muuten näyttelijä telkkarissa, niin mikä hitto? Oliko se Liana Kaarina vai mikä hitto se oli? Mä katsoin sitä dokumenttia, mikä oli näissä Suomi-elokuvissa, muun muassa Eeva Kaarina Volanen, olisiko ollut? Mä täytyy katsoa. Ei se ollut. Mikä hitto se nyt oli? Liana Kaarina, joo, Liana Kaarina. Eli tämmöinen näyttelijä, mikä oli näissä monissa Suomi-elokuvissa, semmoinen sen ajan seksisymboli aikoinaan. Ja Liana Kaarina kärsi alkoholismista, että hän sanoi, kun meni jonnekin esiintymään esimerkiksi ja muuta, niin siellä oli aina sitä alkoholia tarjolla. Ja hän oli Jurkan teatterissa, niin vieressä oli ravintola ja sinnehän mentiin sitten ottaa viiniä ja sitten se lähti aina lapasesta. Että hän joi kanssa niin kuin todella paljon. Ja sanoi tuossa, että hukkaa heitetty aikaa se alkoholin käyttö oli Liana Kaarina ryyppäsi kuukausia putkeen. Ei olisi kyllä uskonut. Se sanoi, että monet osatkin, mitä se teki, niin ei se muistakaan kaikkea, kun se oli niin kännissä. Joo. Eli sekin vaan sitten lopetti. Sitten se rupesi saamaan niitä juoppohulluuskohtauksia. Ei olisi kyllä uskonut, mutta ei sitä voi tietää. Se sanoi, että kummini raitteisyyhtiö sanoi minulle, että minä olen mokannut, olin kävellyt alasti yleisön sekaan kännipäiseen, en muistanut edes millaisia heinoja minulla oli. Ei muistanut kenen kanssa olin päätynyt sänkyyn ja niin edespäin. Et viina oli tehnyt sen, ettei se vaan niin kuin mennä roiskot. Niin Antti Reini, mutta joo, naisillahan se on Kati aina raakisempaa, koska yleensä ottaen kun mies kun örveltää kännissä, niin ei se tule kukaan nainen väkisin sitä mukaansa roudaamaan, mutta naisilla on se, että aina siinä on joku sitten vonkaamassa, kun on tarpeeksi kännissä. Naisilla se on raadollisempaa tuo alkoholi kuitenkin kuin miehillä. Tässä lukee, että naiset pelkäsivät ja arvostelivat minua, miehet huomattivat perään. Voi vittu, joo. Joo, se oli näyttelijän dokumentti.
Joo, se oli kyllä aika mielenkiintoinen. Siis kun mä olen nähnyt tuon näyttelijän monissa elokuvissa ja en olisi tiennyt kyllä, että hän on ison osan noista osistaan tehnyt humalassa. Eli se on siis ryypännyt ihan kunnolla koko ajan. Ja sitten se sanoi, että rupesi näkemään, kun seinän läpi tuli ruumisarkuissa kuolleita henkilöitä ja nauro hänelle, niin on aika hurjaa kyllä. Semmoista se Mia sitten, kun vetää sitä viinaa oikein jatkuvasti, niin rupeaa nyt juoppohulluuskohtauksia. Ja sitten mulla on semmoinen yksi tuttu, oli semmoinen, soitti musiikkia ja muuta, ja hän oli myös tämmöinen, että hän ryyppäsi, niin hän sanoi, että sitten yhden kerran kävi niin, että hän käveli semmoista mäkeä ylös, niin hän näki, kun koko mäki oli täynnä sisiliskoja. Ja silloin hän mietti, että nyt täytyy laittaa kyllä tämä putki poikki, että nyt näyttää niin pahalta. Ja silloin hän raitistui hetkellisesti, mutta sitten tulee viinakramppeja ja tällaisia, että ne on hurjaa menoa. Mä olin kerran raveissa, mä en muista oliko se nyt Vermossa vai jossain muualla. En ole kyllä, vai oliko se Forssassa. No, sillä nyt ei sinänsä ole merkitystä. Niin siellä oli yksi ukko ja akka, ja sitten se akka sai sen viinakohtauksen, viinakrampin, niin se rupesi niin kuin tärisemään ihan älyttömästi, ja sitten se vaan niin kuin kaatui maahan. Eli tuli tämä viinakrampi. Se oli kyllä aika hurjan näköistä katsoa. Eli oli ryypännyt pitkät tovit ja sitten sai sen viinakramppikohtauksen tuo raveissa. Katja sanoi, psykoosit kun iskee, ei ole mitään hauskaa. Niin, se on totta, että kyllä se sitten mutta ne on edessä, kun paljon juo, että kyllä ne vaan ihmisen pää ei kestä viinaa jatkuvasti juoda, että se on selkeää. Jos ei tätä ihmisen pää kestä tätä nykypolitiikkaa ja nykymenokaa, niin ei se kestä kyllä jatkuvaa viinajuomista. Ajattelepas nyt Mia, tämä on nyt positiivinen kommentti tähän. Kun tällä hetkellä sä mietit, että sä et oikein uskalla ulkona liikkua, kun vähän ahdistaa ihmiset ja muuta. Ja mietipä sitten, kun sä juot alkoholijuontiin jaksat, niin sitten kun rupeaa seinät kummittelee, niin sit sä et kestä enää olla sisälläkään. Sitten on paha tilanne. Huomenta vaan, Jamppa Show. Kato, joo, viinakramppi vissiin saman tyylinen kuin Elipiirissä ja kohta Lartsa niistä kertoo. Joo, se on saman tyylinen, joo, kyllä. Mutta epilepsiassa ei näe näkyjä, mutta tuossa viinakrampissa tai sen kanssa voi näkyä. Mia sanoo, että niinpä onneksi ei ole tullut vielä sellaista. Joo. Mutta joo, eipä siinä mitään. Vältetään nyt asiaa liikaa pohtimasta taas sitten. Mä en halua piilottaa tätä lähetystä nyt. Mistä me muuta keksimme puheenaihetta? Ja tietysti alkoholi on semmoinen, mistä monet tykkää, varsinkin tälleen vapun jälkeen puhua. Vai mitä Taimesi? Katot kuitenkin jälkilähetystä, niin miten meni vappu noin niin kuin omasta mielestäsi? No joo, en mä tiedä mitä Taimesi on tehnyt, mutta periaatteessa hän lähti silloin lähetyksestä tuonne kauppaan, niin kyllä kai me tiedämme mikä kauppa se on ollut. Ja mutta en toki tuomitse, että jos joku haluaa ryyppää, niin silloin pitää ryypätä, se on vaan näin. Eli en mä mikään Jeesus ole tässä, että jos mun itsekin tekee mieli, mä otan. Ei se, omalla tavallaan tässä on keskustelua hyvä silleen, että keskustelu on siinä mielessä hyvä, että tämä koskee niin monia ihmisiä ja miettii näitä asioita, niin eikä mulla mitään lääkkeitä ole tuohon. Mutta se täytyy itsestä lähteä, jos haluaa juoda vähemmän. Jos haluaa juoda enemmän, niin sekin lähtee itsestä, eli sekin päätös täytyy itse tehdä. Mä en tiedä, meneekö mä tänään salille vai meneekö mä huomenna. Mulla on sillä tavalla, että mulla on aika paljon projektia tänään tässä, että saa nyt nähdä. Se vähän riippuu mistä roikkuu niin sanotusti. Eli tässä on pikkuprojekteja, niin en tiedä. Tällä viikolla on pari kertaa käyty. Ari Korva hakee R:ltä 0,5 litraa kahvia raittiina viikkoni sinetöinniksi. Joo, kyllä.
R-kahvi on kyllä joskus ihan hyvää, mutta jos se on kova kierto tuo R-kioskilla, mutta se on sellaisia R, missä ei oikein kahvia kuluu, ne on vähän huonompia, mutta monissa paikkoissa niin juo Kari muuten juhlamokkaa vai residenttiä siellä R-kioskilla. Ja oliko siinä vielä joku luomuvaihtoehtokin R? Jollain R, riippuu vähän R:n koosta tietysti. Mutta vaan harmittaa se, kun ei noissa saa enää kermaa. Ei täällä ole R-kioskillakaan kermaa. Kauralitkua ja sitten jotain kevyt maitoa. Eli omalla tavallaan niin kun noi kahvipaikat vois panostaa siihen, että olisi hyvää kahvia ja saisi hyvää kermaa siihen, eikä mitään kauralitkua eikä niin kevyt maitoa. Se pilaa kahvi. Katja sanoi, että ne on aika päheitä kuppeja, kun on nähnyt sun kuvan. Voinko näyttää, Ari Korva, minkälaisen kuvan mä tein sinusta tekoälyllä? Voinko näyttää, Ari Korva? Mä pystyisin varmaan sen tässä näyttää, jos Ari Korva antaa luvan siitä. En mä viitti luvattomista mitään kuvia tehdä. Tämä oli semmoista harjoitusta ja mä harjoittelin tuolla. Katsotaan, missähän se on. Jos mä nyt löydän sen jostain. Tossahan se on, että voi näyttää, jos Ari Korva antaa luvan tähän. Ai vaihtelen Napoli Jyrttön Costa Rica. Ari Korva saapi näyttää. No näytetäänpäs tämä sitten. Tämä on tekoälyllä myöskin tehty tämä. Mun mielestä tämä on jopa onnistunut. Toki ei ihan semmoinen kuin mä ajattelin, mutta katsokaapa nyt sitten tarkkaan, mitä mieltä te olette tästä. Tämä oli mun toinen harjoitus. Tämä oli Keminillä tehty ja mä tein sitten toisella ohjelmalla. Limitit loppuu aika nopeasti näissä. Tossa noin. Hetkinen tosta. Hashtag. Eli mitäs mieltä olette tästä Ari Korva? Ari Korva laita se mulle meseen, kun tässä on niin pieni näyttö. Mä laitoin sulle tonne, mä oon laittanut sen jo. Sehän on Ari Korva laitettu jo sinne. Ääni lakkas kuulumasta. Joo, koska eihän tuossa varmaan ääni ei tuossa, kun mä otin itteni pois tästä lähetyksestä, mutta ehkä se oli joo. Mä jaan tuon screenin, otin sen pois, mutta toi on kyllä Ari Korva sulle tuolla mesessä tuo kuva. Joo, mä en muistanutkaan sitä, kun otin itteni pois lähetyksestä ja ääni häitä sanottiin. Mä olisin voinut laittaa vaan tuon kameran pois päin. No, ei siinä mitään tärkeää sanomaa ollut. Mä sanoin sen, että tuo kuva on mun mielestä onnistunut
voisi sanoa niin aika hyvin, että noita raamattuja siinä oli vähän liikaa, mutta ja noita lasijuttuja, en tiedä mitä ne sitten oli, mutta tekoäly sen on tehnyt. Tekoäly on tiennyt nämä lasipullot, en tiedä mitä ne sitten oli. Joo, tuo on kiva noilla leikkiä, mutta noissa on limitit aina loppuun kesken, kun tossakin kun mä tein sen yhden kuvakkeen, niin mä joudun korjaan sitä, kun se teki sen väärin, niin sitten kun mä korjasin, niin kolmas kerta oli sit liikaa, ei enää pystynyt korjaamaan, että on niin kerralla saatava hyväksi. Mutta taas joku päivä mä näin leikin ja mä nyt jaksamaan. Tässä eilen oli semmoista niin harjoitteluaikaa. Tänään ei ole, tänään on kiireitä. Uskomattomia kiireitä on tänään. Ja tuossa voisi sanoa Viialle vielä, kun on semmoinen juttu tässä kun miettii, kun mä sanoin, että mulla on tänään uskomattomia kiireitä. Ei mulla siis mitään sen ihmeellisempää ole. Eli kuitenkin semmoista tekemistä, kun jos miettii sitä, että kun sä viikonloppu alkaa ja sä otat alkoholia, niin sun mielestä siinä on sitten semmoista tekemistä. Mutta se tekeminen voi olla mitä tahansa. Ei se sen vähempää tai enempää ole tekemistä. Se on niin kuin, sitä vaan hokaa sen, että kaikki tekeminen on jotain tekemistä. Jos selitikö mä tämän nyt ihan oikein. No, yritin aina. Kate sanoi, että joo, maksullinen versio saa kunnolla korjattu. Niin no, ja 20 oli kuukaudessa, niin en mä nyt semmoista rupea maksamaan tuommoisesta, että sillä saa melkein sen tulostimen, joko multa nyt uupuu. Halpa tulostin joku, millä mä saan. No, siinä täytyy kyllä skanneri olla, että mä teen noita jotain määrättyjä juttuja, niin mä saan testattua sillä. Eli mulla on semmoisia juttuja, mitä mä oon tehnyt Photoshopilla ja mun täytyy saada ne tulostettua, että mä näen sen, millaisia ne on, että tämä tietokoneen näyttö ei ole siinä hyvä. Ja tietysti voi ajatella sitten, että se pitäisi olla se tulostettava konekin aika hyvä. Ne ei sen tarvitse olla, kun mulla on valokuvapaperia, niin mä sillä päästän tulemaan, niin mä näen vähän niin kuin, no turha tässä on selittää, mitä mä näen, koska ette tiedä, mistä on kysekään, eikä mä pysty sitä tässä selittämään, mutta kuitenkin sanotaanko näin, että vaatii skannerin ja tulostimen, mutta niitähän saa muutamalla kympillä. Eli siinä mielessä tuommoinen testaa. Se on eri juttu, jos tämä ohjelma, millä tekee näitä leluja. Mä oon nyt pari lelua tehnyt, eli mä tein tuon runnarin lelun ja sitten tuon Arikorvan lelun. Ja runnari siinä meni useampi, koska se kuva ei ollut sellainen kuin mä halusin. Niin mä oon nyt pari henkilöhahmoa tehnyt. Mutta periaatteessa tuossa olisi kiva, kun olisi joku palvelu, kun sä teet ton hahmon, niin sä lähetät sen johonkin palveluun ja tekisi oikeasti tuommoisen lelun, niin sit voisi maksaa kyllä 20 kuussa. Se olisi kyllä kova. Ei tiedä, vaikka se siihen meneekin vielä, mutta siinä on kaikki tietysti tekijäoikeudet ja muut, mutta kuitenkin olisi se hieno. Mutta maailma ei ole siltä osin tietenkään täydellinen. Ari sanoi, että 3D-lelu olisi hyvä. Niin olisi, kun tuolla saisi suoraan sen tehtyä. Mutta Katja sanoi, että eikö se OpenOffice ole aika samankaltainen kuin Microsoft Office. Mä en ole sitä käytännössä ehtinyt vielä testaamaan. Että olen joskus sitä käyttänyt, mutta en ole nyt tässä mun projektissa. Eli tässä on nyt niin paljon muuta, että ei ole tämä. Mulla on sitten joku päivä, mä otan näitä tietokoneen näitä kirjallisia juttuja tässä. Tämä, mitä mä kerroin äsken, että mun täytyy tulostaa, niin se ei liity tähän kirjalliseen juttuun. Että mulla on paljon kaiken näköistä, mä harrastan tässä niin kuin off-tilassa. Eli mä harrastan kaiken näköistä, mutta en mä nyt jaksa kaikkea kertoa, kun en oikeastaan kuulu kaikki kaikille. Eli LibreOffice, joo. Mä olen sitä käyttänyt OpenOfficea ja sitten Microsoftin ohjelmia, mitkä on kyllä ihan hyviä ja mutta ei ole nyt, mulla on sitten eri päivä, kun mä teen näitä kirjallisia juttuja, että sit mulla on sitten välillä noita Photoshop-päiviä ja sitten on vähän muitakin päiviä tässä, että mä teen yllättävän paljon tietokoneen kaikkea sellaista tyhjänpäiväistä värkkäämistä. Mä saatan jotain asiaa värkkää vaikka 8 tuntia yhtä soittoa. Ja sitten mä totean, että ei tämä nyt onnistu, niin mä lopetan sen. Sitten mielenkiinto jonnekin muualle.
Ja aika monesti ne sitten jollain tavalla onnistuukin, että tietysti, mutta nämä on näitä. Sitä on vaikea sanoa, mitä ne kaikki on, mutta eikä tarvikaan sanoa. Mutta sanotaan, että aika monipuolisesti mä käytän tätä tietokonetta ja sen takia tämä varmaan on, niin kun alkaa rakoilee, kun sitä on niin paljon käytetty. Huomenta vaan Petri Hourula. Pitäisikö mun ottaa yksi kuppi kahvia vielä, kun Hourulakin pääsi paikalle aamusta. Vai viittikö mä? En mä taida ottaa kyllä. Mun täytyy kuitenkin kohta lähteä liikenteeseen. Sitten on vessahätä, kun pääset. Just pääset niin sanotusti itsesi saat liikkeelle, niin heti on vessahätä. Sitten täytyy vaan miettiä, missä sitä kävisi vessassa. Sieltä tuli Petelle heti Viialta sydämen kuva, että onko tässä joku salasuhde menossa nyt? Vai tuleva salasuhde? Joo, kyllä noin monet ohjelmat, niin kuin mä oon ilmaisversioita käyttänyt ja kokeiluversioita, niin monet on maksullisia. Niin sitten mistä viittiin maksaa, niin on eri juttu taas. Että mun mielestä hyvä, että tämä CapCut on ilmainen versio. Sitä mä oon käyttänyt videoteko-ohjelma. Se on ihme, että se on ilmainen. Kiinalainen vissiin sekin on, mutta kyllä siinä maksullisessa on lisätoimintoja, mutta mä en tiedä tarviinko mä niitä, kun mä oon oikeastaan mullahan on kyllä muutama muukin videonkäsittelyohjelma, mutta ne on siis oikeasti ne on joutunut maksamaan niistä, niin tämä CapCut on ilmainen. Ja ekan kerran kun mä testasin, mä huomasin, että siinä on liikaa puutteita, mutta se on kehittynyt aika paljon. Nyt mä oon käyttänyt sitä pääsääntöisesti ja näin ne muuttuu. Mutta joo. Niin, sä oot Petestä on aina tykännyt, koskaan ei ole haukkunut minua. Niin, mä en tiedä, onko Pete haukkunut koskaan ketään, että Pete ei tarvitse pahemmin haukkua ihmisiä. Se on vähän sama kuin meikäläinen, mäkään en pahemmin ihmisiä haukku, kun en mä koe siinä mitään järkeä ihmisiä haukkua. Että kyllä mä joskus, jos mulle autaan päätä, niin sanon takaisin, mutta muuten mitään syytä ketään haukkua. Että jokainen elää omaa elämäänsä. Jokainen elää omaa elämänsä ja sitten meillä on se tietysti juttu, että huumoritaju meillä on erilainen ja sitten tälläkin kanavalla ikäjakautuma on semmoinen, että me olemme eri sukupolvea, niin silloin siinä on aina tietyt ongelmat asioiden ymmärtämisessä puolin ja toisin. Eli esimerkiksi mä en ymmärrä tätä nuorisokieltäkään enää ollenkaan. Että mä tuntuu, että espanjaakin ymmärtää paremmin kuin tätä nuorisokieltä. Eli Suomen yhteiskunta on semmoinen, että on jatkuvassa muutoksessa, mikä mun mielestä on huono juttu. Koska esimerkiksi Espanjassa pidetään perinteistä paremmin kiinni, niin se on turvallisempi yhteiskunta omalla tavallaan. On toki Espanjassa omat puutteensa, niin kuin joka paikassa on, mutta jos puhutaan ihmisen elämästä ja niin edespäin, niin Espanja on siinä mielessä turvallisempi, koska siellä ei ole niin radikaali se jatkuva muutos kuin Suomessa on. Että eihän tämä käyt vaikka vuoden jossain muodatut takaisin huomaa, että kaikki on taas selällään, mitä on aikaisemmin ollut. Se on kyllä omituista, että Suomen kansa on niin pieni ja se haluaa etsiä koko ajan muuttaa tätä maailmaa ja niin edespäin. Ja meidän poliitikot ja kaikki on samassa suossa, niin Suomelta ihmeellisesti puuttuu semmoinen vahva kulttuuri. Meidän täytyisi Kalevalaan tukeutua vai mitä Ari Korva, niin saataisiin semmoinen identiteetti suomalaisille, niin sitten sitä ei ehkä muuttuisi. Suomalaiset puuttuu omalla tavalla identiteetti. Vaikka meillä on toki talvisota ja sauna, mutta ne nyt ei kanna kovinkaan. Nyt ruotsalaiset varastivat tämän saunankin. Para pastu. Ohi perkele sen. Minä tykkään näistä aamuliveistä enemmän nykyään kuin Rappio. No onhan nämä paljon kivempiä siis, mutta on Rappiolle. Se on ehkä nuorempien juttu, noin Rappion kanava. Omalla tavallaan silleen, kun itse on nähnyt sitä ihan oikeassa elämässäkin sitä Rappiota aikana, niin ei ne silleen ole kiinnostavia. Mutta nuoria katsojia ne kiinnostaa. Kun ihmiset vetää itsensä ihan jumiin ja sekoilee ja muuta, niin nuoria se kiinnostaa. Eikä siinä mitään. Netti on siitä hyvä, että täällä voi jokainen löytää itselleen sopivaa katsottavaa.
Sitä mä en ymmärrä, että jos niin kuin yleisesti ottaen niin jotkut ei tykkää jostain lähetyksestä, niin mä en ymmärrä mikä vimma se on niitä katsoa. Onko se joko masokismia vai mikä siinä? En mä tajua kyllä. En mä ainakaan katso semmoista, mitä mä en tykkää. Eli näin se vaan on. Et hyvä, että on erilaisia kanavia. Tää on hyvä viihdettä, on parempaa kuin telkkari kuitenkin. Kate, se on perkeleen ruottalaisen, mutta mitä katon reaktiona, kyllä porukka ympäri maailmaa täysin hetkinen sauna on Suomesta, ei Ruotsista. Niin, mä en tiedä, Katja, vaikuttaako se siihen millään tavalla sitten siihen itse juttuun. Vaikea sanoa. Kyllähän siinä se sauna yritetään saada pastunimeksi, että tää se Katja on se juttu. Miksi ne laulu para sauna, para sauna? Sitten se olisi mennyt, että pastusanan käyttö on, ruotsalaiset yrittää omia tuon Suomen saunasanan. Huomenta Harri, Lyyrä ja tsemppiä vielä kärsiville. Mihin me enää kuunnella se saunahilla? Katja, silloin olisi pitänyt tulla Suomen viisu. Millä perusteella, Katja? Jos sä katsot Euroviisuissa, monet maat vetää englanniksi noita kappaleet. Eli eihän se siinä mielessä olisi mikään virhe, jos laulaa eri maan kielellä. Monissa lauluissa käytetään eri maiden kieliä. Muun muassa Erika Wigman laulaa saksaksi, niin pitäisikö se olla saksan kappale, tuo Erika Wigmanin kappale? Ich komme, sehän saksaa. Eli onko Katja nyt sitä mieltä, että se pitäisi olla saksan viisu toi Ich komme? Mutta siinä me nähdään tämäkin, että se Alexander Stubb kävi sitä Ruotsin edustajakappaletta kuuntelemassa ja esiintymässä siellä, mutta ei ole käynyt kyllä Erika Wigmanin kanssa Tesoman S-kaupassa ostoksilla, että on siinä vähän eroa mun mielestä. Mia saat huomenta Harrille. Ari Korosat, juu, saksalainen biisi. Mun mielestä Euroviisut instanssina voisi kyllä lopettaa, se on mennyt ihan perseen. Mun mielestä suurin virhe, mitä Euroviisuissa on ollut, ja silloin aikoinaan puhuttiin, että parrakas nainen lauloi. Ja hänhän oli mies, joka oli pukeutunut hameeseen. Eli mun mielestä niin kuin pelkästään, että puhutaan, jos mies pukeutuu hameeseen, niin puhutaan parrakkaasta naisesta. Niin sitä mä en, niin kuin se logiikka ei aukea mulle. Niin mun mielestä siinä pilattiin Euroviisut aika hyvin. Et siihen aikaan vielä, kun Fredi lauloi pylly vasten pyllyä pum pum, siinä jotakin on. Ja silloin vielä oli Euroviisut niin kohdilla. Katja sanoi, että ei tietenkään, mutta tässä on yksi hauska. Ruotsi kun voittaa, niin voi ulkoistaa seuraavat viisut Suomelle. Ehkä ei huon Hartwall paljon Ruotsi maksaa. En mä Katja tohonkaan. Säälipisteelle sitten mentäskö, niinkö? Ei Katja tollasta. Eikä ne voita. Paskapiisihän se on se para paska. Se on ihan paska. Para paskapiisi mun mielestä. Kyllä Erika Wigmanilla on parempi kappale. Ja idea. Eli toi on semmoinen, niin kuin jokuhan kommentoi sitä, että se on niin kuin Itäblokin maiden joku semmoinen sketsijuttu, niin se vaikuttaa siltä. Eli siinä ei ole suomalaisuutta siinä kappaleessa yhtään, että se vaikuttaa niin kuin tosiaan jostain Itäblokin maa, joku tekee TV-komediaa, niin se vaikuttaa siltä tuo esitys. Eli para paska kappale se mun mielestä on. Se on vaan mun mielipide, voitte olla toki eri mieltä. Katjan mielestä kaivo. Älä usko Katja vedonlyöntifirmaa, usko runnaria Katja tässä asiassa. Vaikka me nyt aina ollaan eri mieltä, aika usein ollaan eri mieltä, niin tällä kertaa Katja uskot runnaria, että ei tule voittamaan. Ei tule voittaa.
Harjojen vappu oli ja meni selvällä haulilla. Vassarit mokasivat itsensä taas Manchesterissa. Niin siellä oli jotain rähinää ollut. Kananmunia oli heitetty. On se kanallakin ilkeä, että mietitte, perse ruvella tekee munia ja sitten joku roiskii niitä tuonne pitkin katuja, eli ei käytetä hyödyksi. Eli mä uskon, että kanakin tekee munan, niin se halusi, että siitä tulisi jälkeläiskana tai kukko, tai edes se syötäisi, että se heitetään tuonne kadulle. Niin. Mutta sitä mä en tiedä, että onko nuo vassarit ajatellut sitä pitempään, että jos periaatteessa miettii tuommoista kananmunien heittämistä, niin niihin kannattaisi tehdä viikkoa kahta aikaisemmin reikää, että ne olisi vähän niin kuin mätiä kanaille, niin varmaan tuoksuisi niin enemmän. Mutta viittiinkö noin sitten nähdä niin paljon vai? Hyvä sanoa, että Fredi oli seksikkään mies, joka ikinä Euroopassa esiin. Ai saatana. Kato, juu, IS uutisoi epämääräisesti Iltalehtiseltä Räjänsä vastamielettä ja kimppuun. Joo, mäkin katsoin, tuolla oli uutisoin, että avoimen rasistinen oli toi, mikä se nyt oli tämä kulkue, niin en mä tiedä, onko ne avoimen rasistisia. Mun mielestä on lausunnoissa sanonut, että ei ne ole rasistisia, mutta en minä tiedä, en mä ole perehtynyt tuohon. Mutta selkeästi siinä annettiin se kuitenkin, mainittiin ekana se ja sitten vasta, niin sinimusta liike, joo. Ekana mainittiin, että avoimen rasistinen sinimusta liike, ja sitten mellakoinnista puhuttiin, mutta ei puhuttu mitään, että vastamielenosoitteet häiriköivät, eli puhuttiin vain yhteenotosta, että aika mielenkiintoista uutisointia. Harri Lyyrä voi suokitella eläinrääkkäyksistä, kun munia heitellä. Niin, jos ne on siitettyjä munia. Eli Harri Lyyrä, helsinkiläisenä varmaan tiedätte, että kananmuna vaatii sen, että kukko käy paikalla, että se on niin sanotusti eläinkelpoinen. Muutenhan muna on vain pelkkä muna, jos ei kukkoa käy paikalla. Harri, kannattaako rikollisille antaa vinkkejä? Ai se meinaat, että jos tekee reijän kananmuna, oliko se vinkki? No joo, mä en usko kuule, että vihervasemmisto minun lähetyksiin katsoo, koska minuthan on leimattu perussuomalaiseksi, vaikka en ole poliittisesti aktiivinen, mutta mieluummin mä oon kyllä, vaikka mä olen kyllä suhtaudun tähän perussuomalaisiin aika negatiivisesti toimiensa ansiosta, mutta kyllä mä nyt voisi sanoa, että lähempänä on perussuomalaisia kuin mitään vihervassaria, että kyllä se varmaan näin on, mutta en ole poliittisesti aktiivinen. Eli kettu vilahti kolon tyyppiset. Noin suurin piirtein Harri Lyyrä näin pitää olla. Eli kana sinänsä ei saa jälkeläisiä, jos ei kukko käy siellä kiekumassa niin sanotusti. Ja voi kettu koloa, voisi sanoa näin. Sen se vaatii se kanakin. Eli pelkkä kanalan perustaminen ei kannata. No, jos haluaa syödä kananmunia, niin silloin se kannattaa, mutta mä en tiedä vaikuttaako se sitten makuun. Jossain oli, että joku oli näitä Lidlin luomukananmunia, niin oli hautonut ja niistä oli tullut poikaset. Eli se on varmaan, jos luomukananmunaa, niin silloinhan ne on siitettyjä kananmunia. Mutta teollisesti kun ne tekee, niin siellä ei kukkoa varmaan ole. Ei tarvita siinä hommassa. Ari Korva sanoo, että kukko hoitaa homman. Haluatteko, että kerron kukko- ja kanalavitsin tähän väliin? Mulle tuli mieleen tässä yksi vitsi. Eli liittyy tähän kukko- ja kanatoimintaan. Eli oli just semmoinen juttu, kun ei tullut oikein näitä poikasia näistä kananmunista, niin maatalon isäntä hommasi uuden kukon kanalaan pistämään hösseliksi, kun vanha kukko ei oikein jaksanut tehdä töitään niin sanotusti.
Eli vanha kukko oli väsähtänyt, niin maatilan omistaja hommasi uuden kukon ranchille hoitamaan tämän kanojen munien valmistamisen niin sanotusti. No, uusi kukko tuli farmille ja vanha kukko tuli sitten vastaan ja uusi kukko pöyhisteli, että mä rupean nyt ottaa nämä kanat haltuun, että painu se vaikka vittuun siitä. Niin vanha kukko sanoi, että ei ruveta nyt tappeleen tästä asiasta, että tehdään tämä sopuisasti. Uusi kukko tietysti pöyhisteli siinä, että kyllä nyt tapellaan ja katsotaan kumpi on kumpi. Ja vanha kukko sanoi, että ei tapella, että ollaan sivistyneitä. Että juostaan tuon kanalan ympäri 3 kierrosta ja kumpi meistä on nopeampi, niin saa pitää kaikki kanat. Uusi kukko ajatteli, että okei, se on selkeä juttu, että tehdään näin, että on se helpompi säästää, ettei turhaa tapella, että säästetään sitten energiaa niihin kanoihin. Sitten vanha kukko sanoi, että kun sä oot noin nuoria voimissas, niin kai sä annat tämmöiselle niin vanhalle kukolle puolikierrosta etumatkaa. No uusi kukko katsoi sitä vanhaa kukkoa ja sanoi, että totta kai saat puolikierrosta etumatkaa, että eihän tuommoisen vanhan kukon kiinni ottaminen on homma eikä mikään. Okei, sitten meni lähtöasetelmiin ja uusi kukko meni tänne taakse ja vanha kukko meni puolikierrosta eteenpäin. Ja sitten kana rääkäsi lähtölaukauksen ja sitten kukot rupesi juoksemaan kanalaa ympäri. Ja niinhän siinä kävi tietysti, että se vanha kukko oli hitaampi ja uusi kukko oli juuri saamassa kiinni tämän vanhan kukon. Kun paikalle tuli talon isäntä, otti haulikon ja ampui sen nuoren kukon. Ja isäntä sanoi siihen, voi helvetti, 3. homokukko jo tällä viikolla. Jos ymmärsin tätä vitsiä. Joo, liittyy tähän kukko-kana-keskusteluun. Johan tuossa miettii, hän kertoo vitsiä, että menekö se oikein. Harri Lyyrä sanoi, että ensi viikko palautetaan, se on kuulkaa stadin muutto. Kurvi, niin Sörkka. Mä oon itsekin asunut Sörkassa, Harri Lyyrä. Pengerkadulla, siinä ihan Hesari ja Pengerkadun kulmassa, niin siinä on asuttu joskus hurjina, no en tiedä onko nuoruusaikoina, mutta 90-luvulla joskus. Pengerkadun ja Hesarin kulmassa on joskus asustellut, Pengerkadun puolella kuitenkin. Eli tuttua seutua, tai en tiedä onko se nykyisin tuttu enää, on sekin muuttunut paljon. Harikoissa vanhuus ja viisaus, niin. Vanhat osaa taktikoida ja nuorilla on sitä intoa enemmän kuin ymmärrystä. Joko Arikorva jonon keulilla vai onko se siellä joku vielä edessä? Joko sä oot päässyt jonon keulille? Kello on 8:02. No en sano mitään tuohon. Taso meidän putoaa, mutta 6 minuuttia vielä jäljellä. Kertokaa nyt viikonlopun suunnitelta, mitä haluatte puhua. Mä lähden sitten tästä itse asioille. Nyt mun täytyy lähteä kyllä, että emme voi tässä köpöttää. Katsotaan, vainko Harri muuttamassa Kalasatamaan. Hartot Jeppä muuten Rantatien ja Hämeentien välimaastoon. Kaikki kulkeutuu 50 metrin etäisyys Pora Metro Desert. Pete sanoo Arikorva aina 2. Oi. Mutta
Mutta ei ole kuivana kuitenkaan. Ari Korvahan otti kahvia tuosta. 0,45 kahvin. Mutta hyvä, että Ari Korva ei polta tupakkaa, koska kyllä siis taksikuski, kun polttaa tupakkaa, on ilkeätä mennä kyytiin. Että kyllä se haju on niissä vaatteissa ja muuta. Että se pitäisi olla myös yksi. Tuossa kun katsoo välillä, kun taksikuskit on tolpalla niin sanotusti, niin aika moni polttaa tupakkaa ja sehän tarttuu niihin vaatteisiin ja muuta. Et jos on kovasti allerginen, se voi olla kyllä hankala, mutta monestihan takseja käytetään viikonloppuisin, ei siinä allergiat kyllä haittaa, kun pitää päästä liikenteeseen. Mutta noin normijutuissa joo. No joo, toi on tärkeää, että kaupungissa on liikenneyhteyksiä kyllä. Arikon tödöä suihkasin kevyesti suihkun jälkeen. Hyvä, kun sanoit Ari Korva, että mun on hajuvettä tuossa, niin täytyy testata, kun tehän tiedätte, kun mä oon ollut Espanjassa ja muualla, niin mä oon ostanut sieltä jotain miesten hajuvesiä tai tällaisia. Niin mulla on se ongelma, että mä käytän niitä niin harvoin, että mä yleensä dödellä vaan menen. Mulla on semmoinen dödö, mikä on alkoholipitoinen, eli herkempi ihminen voisi vaikka juoda sitä, mutta se hyvin vie sen pitää, ettei tule sitä hienhajua. Niin mulla on noita hajusteita, nyt tulee niin harvoin käytetty, niin tänään voisi ruikkia vähän sitten. Joo, ei oteta Katja noin ikäviä juttuja tänne aamuun, kun on ilon ja onnen lähetys, niin en mä jaksa noita kyllä miettiä ollenkaan. Eli ilon ja onnen lähetys, että ollaan ystävällisiä ihmiset toisillemme ja nautitaan elämästä sen kun pystymme. Eli vaikka tämä on semmoinen itkulla tullaan maailmaan niin kyllähän elämässä on paljon silleen, kun asenne on vaan kohdillaan. Sekin vaikuttaa aika paljon. Ja mä aika vähän jaksan katsoa, niin mä en katso esimerkiksi sellaisia ohjelmia, missä on jotain näitä dokumentteja ja muita, niin mä en jaksa semmoisia raaka-elokuvia katsoa, koska mieluummin ajatellaan iloisia asioita. Arikoiset pottunokkaiset maalaismammat ei kyllä hajusteesta välitä. Pottunokkaiset maalaismammat. Mun täytyy tarkkailla Arikorvan ympäristöä. Näkyykö siellä pottunokkaiset maalaismammat? Nyt on kyllä uusi termi meikäläis. Pottunokkaiset maalaiset. Tarkoitatko se vähän niin kuin se selostaja oli tää? Heti mä rupesin nenää lärkyttämään. Tarkoitatko se, että Tiilikainen, sillähän oli semmoinen iso ja punainen nenä, semmoista tarkoitat. Katja sanoi ihan normitermi mulle. Onko Katja pottunokkainen maalaismamma? Oi saatan. Joo, nämä on näitä termistöjä. Periaatteessa tuo huuto tuossa on vielä niin kuin näistä, kyllä nämä on hyviä tauluja molemmat, että kyllä mun täytyy sanoa, että huutokin tässä pääsee oikeuksissa. Että meikäläinen on tässä välissä niin kuin semmoinen, niin kuin, jos te tiedätte, että laitatte taulun rumalle seinälle, jos taulu koristaa, niin tässä on sama, tässä on meikäläinen rumana tässä välissä, niin taulut pääsee oikeuksiinsa. Jos tähän laitettaisiin kaunis Arikorva tähän väliin, niin tauluthan menettäisiin loistokkuutensa, mutta kun tässä on tämmöinen runnari, niin taulut pääsevät oikeuksiin. Se näyttävät paljon paremmalta kuin muuten, eli tämä kontrasti on tässä aika tärkeä.
Mutta joo. Katsotaan, että sivistetään vähän runnari Pottunokkaan kantasuomalainen. Okei. No joo, en tiedä, onko näin sitten. En mä oikein osaa yhtälöä katsoa, mutta no. Enhän mä muutenkaan mistään mitään ymmärrä. Mutta nyt mun täytyy lähteä maailmalle suorittamaan tehtäviä ja mukavaa päivän jatkoa kaikille ja mukavaa alkavaa viikonloppuna ja olkaa iloisia ja mukavia, niin elämä on paljon mukavampaa. Kiitos kaikille.